Raamattu on pieni kirjasto, 66 kirjaa, ja mun lemppari kirja Raamatussa on Apostolien teot. 28 lukua täynnä toimintaa. Mulla on kädessäni David Pawsonin kirjoittama järkälemäinen teos Matka apostolien tekoihin. David Pawson on tullut tunnetuksi lukemattomille suomalaisille, erityisesti monien kirjojensa ja TV7:n opetusohjelmien kautta. Tässä kirjassa David Pawson kuljettaa meitä läpi apostolien tekojen lukuluvulta. Lähdetään liikkeelle Jerusalemin alkuseurakunnasta, Pyhän Hengen vuodatuksesta ja kuinka evankeliumi lähti sieltä liikkeelle ja levisi Juudeaan, Samariaan, aina maan ääriin saakka tavoittain lopulta Rooman. David Pawsonin tapa käsitellä asioita on todella mielenkiintoinen ja siinä mennään juurille ja sitten tuodaan se Raamatun totuus tähän päivään. Mitä se tarkoittaa mulle tänään, tässä ja nyt? Tämä on mahtava teos. Yhdestä Raamatun kaikkein tulisimmasta ja innoittavimmasta kirjasta. Matka apostolien tekoihin. Siunausta sun päivä.